Suomihan on soiden täplittävä maa, vaikka siis suurin osa suomalaisista soista, varsinkin Etelä-Suomessa, on ojitettu ja sitä kautta ne on muuttunut radikaalisti viimeisen 50 vuoden aikana. Ollaan matkalla nytten Kiuruveden Ylpässuolle, joka on tämmöinen Itä-Suomen yliopiston omistama suojeltu suoalue, joka on yhtenä tällaisena avoimena laboratoriona tai tutkimuskohteena just tässä Euroopan laajuisessa hankkeessa. Ja tässähän ideana on ollut, että on ympäri Eurooppaa tällaisia ennallistettuja suokohteita. Tämä Ylpässuo ei varsinaisesti ole sellainen, mutta tässäkin on, niin kuin kaikkialla muualla Suomessa, niin on ojitettuja alueita osana tätä suoalaa, jotka on sitten myöskin vähän niin kuin tutkimuskohteena, että miten ne vaikuttaa muun muassa näihin hiilenkiertoihin ja paikalliseen monimuotoisuuteen siellä. Nyt ollaan Itä-Suomen yliopiston tutkimuskohteessa HEVET-hankkeen Open Lab 3. Ja tämä on Ylpässuo nimeltään ja tämä on suojeltu kohde. Tämä on Itä-Suomen yliopisto suojellut luonnonperintösäätiölle antanut lahjoituksen vuonna 2020 ja nyt käytämme tätä tutkimukseen tässä HEVET-hankkeessa. Tämä alue on muuttunut sen takia, koska täällä on ollut hyvin voimakas metsätalous. Ja tuota metsää, joka on tässä suon molemmilla, tai oikeastaan joka puolella, niin sitä on ojitettu vuodesta 50-luvusta ja 60-luvusta lähtien. Eli metsänomistajat ovat halunneet lisätä metsien kasvua tällä alueella ojittamalla näitä alueita. Ja sitähän on Suomessa tehty todella paljon. Siinä on ollut voimakas tuki metsien ojittamiseen ja sillä tavalla tämän suon tila on pikkuhiljaa heikentynyt, mutta nyt tämä on suojeltu. Ojittamista ei enää tueta hallituksen puolelta ja siinä mielessä tässä tapahtuu sellaista niin kuin passiivista tai luonnollista ennallistumista. Mitään muuta ennallistamistoimenpidettä täällä ei ole tällä hetkellä tehty. Täällä Open Lab 3 tehdään edikovarianssimittauksia samalla tavalla kuin muissakin HEVET-hankkeen Open Labeissa. Eli heti ensimmäisenä vuonna laitettiin näitä edikovarianssimittausaseman toimintoja käyntiin. Sen lisäksi me ollaan tehty hyvin intensiivistä tutkimusta monimuotoisuuden biodiversiteetin suhteen. Eli ollaan tutkittu kasvillisuutta, hyönteisiä, ennen kaikkea lentäviä hyönteisiä ja kaikki mahdolliset lajit, eläimet, kasvit, jotka täällä on nähty, niin on myöskin dokumentoitu ja kootaan lajitietokantaan. Ja sitten lisäksi täällä on Oulun yliopiston toimesta niin tehty vesianalyysit, eli otettu vesinäytteitä ja tutkittu sekä veden syvyyttä että veden laadun muutoksia. Tässä kohteessa voidaan tutkia ja mallintaa tämmöisen passiivisen ennallistamisen vaikutuksia hiilensidontaan, eli meillä on hyvä data tulossa hiilidioksidista ja metaanimittauksista ja voidaan laskea kuinka paljon tämmöinen suo sitoo hiiltä. Ja Suomessa meillä on valtavan paljon vastaavanlaisia soita. Ja nyt kun EUn ennallistamisasetus käynnistyy ja on kansalliset toimenpiteet, niin täältä saadaan hyvää tietoa ja hyviä käytänteitä siihen, että kuinka tämmöisellä suojelulla voidaan kohentaa suon tilaa ja sen kykyä sitoa hiiltä. The role of the wetland in mitigation climate change is that the peatland is stored a lot of carbon, and because the unique climate and the water level, so the older biomass is decayed slowly and decomposed slowly, and the new biomass is developed on the top of the older biomass, and so
in this way, a lot of carbon stored in the peatland ecosystem, and in this way they can help the mitigation of the climate change. In our Open Lab, the main way is using eddy currents tower to measure the net gas change between the peatland ecosystem and atmosphere, because at the bottom of the atmosphere, that means at the bottom boundary layer, there are a lot of active of exchange about the gas and the heat and also water, and the eddy system is designed for quantify this process. According to our preliminary results from last year, 2024, the peatland, Ylöpääsuo peatland act as a very obvious carbon sink. That means the net carbon exchange is negative, which means the whole ecosystem is storing, absorbing the CO2 and stored as a biomass or peat inside the ecosystem. Tällä alueella dominoivia kasvilajeja ovat nämä sphagnum-lajit eli rahkasammaleet. Me ollaan tunnistettu täällä 5 lajia ja ne peittää koko tämän maa-alan. Sen lisäksi täällä on esim. Tupasvillaa, monitähkävillaa, kihokkeja ja tyypillisiä suokasveja, mitä tämmöisellä aapasuolla on. Tämä on oikeastaan aika monimuotoinen, tämä on tämmöinen mosaiikkimainen suoja. Täällä löytyy kaiken kaikkiaan, ollaan tunnistettu yli 60 kasvilajia tällä alueella. Myöskin puulajeja, mäntyä ja koivua kasvaa täällä. Eli hyönteiset toimii tärkeänä elinympäristöindikaattoreina esimerkiksi, että erilaisissa elinympäristöissä viihtyy erinäköinen tai erilainen hyönteislajisto, ja suolla on paljon spesialistilajistoa nimenomaan tällaiseen happamaan suoympäristöön verrattuna sitten vaikka metsissä oleviin lajeihin. Ja kun verrataan näitä hyönteisyhteisöjä, niin sitten saadaan tietoa siitä, että millainen se ympäristö voi olla. Ja sitten taas vaihteeksi, jos sieltä puuttuu lajeja, niin tiedetään, että elinympäristö voi olla muuttumassa tai vaarantumassa, ja tähän voidaan mahdollisesti jopa sitten puuttua. Eli hyönteisnäytteitä kerätään tässä meidän projektissa aika lailla tuommoisella malaisipyydyksellä, joka on tuommoinen telttamainen rakennelma, jossa sitten on mahdollisuus lentäville hyönteisille osua tähän kankaaseen, jossa ne alkaa sitten kiivetä ylöspäin kohti semmoista reikää, missä sitten on pyyntipullo. Ja meillä on etanolia käytössä pyyntinesteenä, johon nämä hyönteiset sitten säilytään. Ja sitten sitä kautta saadaan sitten maastosta hyönteiset säilymään siellä etanolissa, jotta ne voi sitten eristää DNA luotettavasti ja sitten tutkia, että mikä se lajista on. Saada tämmöinen laji-inventaario sitten sitä kautta DNA-menetelmiä hyödyntämällä. Useimmille ihmisille biodiversiteetti tai luonnon monimuotoisuus on semmoinen ehkä vähän abstrakti asia, mutta se tarkoittaa ihan yksinkertaisuudessaan sitä, että kuinka paljon lajeja jostakin paikasta löytyy. Eli lajien lukumäärä on suoraan sen paikan luonnon monimuotoisuuden mittari. Ja mitä moninaisempia elinympäristöjä on, niin jokainen tällainen elinympäristö kannattelee hieman erilaista lajistoa, koska jokaisella lajilla on erilaiset elintapavaatimukset, jotka vaatii sitä elinympäristöltä tiettyjä asioita. Ja mitä monimuotoisempi se elinympäristö on, niin sitä enemmän siellä silloin monesti löytyy tällaisia lajeja. Ja lajit itsessään saattaa muodostaa tällaisia hyvin monimutkaisia vuorovaikutusverkostoja, jossa on petoja, kasvinsyöjiä, loisia, muita, ja yksittäisten avainlajien katoaminen sieltä sitten vaikuttaa useisiin muihin lajeihin. Ja se, miksi tällä nyt olisi merkitystä, niin me ihmisinä ollaan toki kiinnostuneita meitä koskettavista asioista, esimerkiksi ekosysteemipalveluista puhutaan paljon. Ekosysteemipalvelut on yksinkertaisilla sitä, että meillä on täällä vaikka näitä karpaloita, jotka on. Näillä on joku kilohinta, joka voidaan muuttaa rahaksi, ja näiden karpaloiden tuottamista huolehtii pölyttäjähyönteiset. Tämä on vain yksi helposti ehkä semmoinen ymmärrettävä juttu, mutta sitten koko joukko eliöitä ylläpitää siis ihan sitä, että meillä ravinteet kiertää, energia kiertää maapallolla.
Ja ne voi olla tällaisia jotenkin tai kaukaisia asioita useimmille, mutta ne on hyvin tällaisia konkreettisia koskettavia, että eliöyhteisöjen verkostot ylläpitää tätä meidän niin kuin omaa elinympäristöä tässä samalla. Mä oon itse kritisoinut, kun mä opetan näitä asioita, niin vähän sitä, että aina pitäisi kaikki mitata siinä hyödyssä meille. Eli me pystytään kyllä löytämään nyt vaikka lajeja, joilla ei oikeasti mitään merkitystä sen tavallaan kokonaisuuden kannalta. Saattaa olla joku vaikka pölyttäjähyönteinen, joka pölyttää jotain tiettyä kasvia, jolla ei meille mitään merkitystä. Mutta niin, näissä niin tullaan mun mielestä enemmän siihen, että nämä on vuosimiljoonien evoluution tulosta lajit. Ja me arvostetaan esimerkiksi ihmisen tekemiä asioita, niin kuin historiallisia rakennuksia, taidetta ja muuta, jotka oikeastaan kalpenee tällaisten luonnontuotosten tai luonnon luomien hyvin, mitä paremmin niitä oppii tunteen, niin hyvin kiehtovien niin kuin, elämänmuotojen kanssa tai niihin nähden. Ja sitä pitäisi niin kuin enemmän arvostaa, että jokaisella tällaisella otuksella on se oma historiansa siellä ja se, että ne on olemassa niin kuin tällä hetkellä, niin tarkoittaa sitä, että ne on ollut todella hyviä siinä, mitä ne on tehnyt pärjätäkseen näin pitkälle. Mm-hmm.